saunat, pelit mukavaan. Treenattaisko koiraan, on nää vuodet parhaimman. Siinä hallissamme silloin se haukkuun laitettiin. Jälkeen Ruuhimäen leirin taas jotain opittiin. Kun me vittumaiset takan Japen kanssa tavattiin, mä tahdoin mukaan treenaamaan, vaikka pelkäsinkin niin. Ja kun Vesku treenas koiraa, kaikki mentiin katsomaan. Katsellessaan tunsin polteen, mä haluun päästä voittamaan. Et saa kävellä näin, et saa kävellä näin, joku huusi perässäin. Kun me maalle muutettiin, ja vajaa vuotta vanhempana me koiraa hommattiin. En ymmärtänyt mitään, mut mä koitin kuitenkin. Ja jotenkin tää selvis, elämä karkas rotoihin. Me kavereiden kanssa aika paljon treenaillaan. Mein koirat osaa kaikenlaista, mut ei ohita toisiaan. Mä tiedän, että ryhmä on aina tukena. Haluan kirjoitella lauluja, ne käsittelee vipoa. Et saa kävellä näin, et saa kävellä näin, mut se seuraa perässäin. Vietti vapaan koiran ja vaimon kanssa päätettiin. Kun on 55, eikö mentäis 5, silloin MMIin. Nyt me käydään kaikki leirin, ryhmä koittaa opettaa. Mä treenaan päivät ja mietin yön, onko vietit kohdillaan. Kun ryhmän kanssa sitten me treenit puretaan, me vittuillaan ja nauretaan ja toista tsempataan. Mä mietin, että meillä on kaikki kohdillaan. Kuuluu tänne. Hanskat kädessä näin, kuten muillakin tytöillään. Et saa kävellä näin, et saa kävellä näin. Tää on välittämistä näin. Hanskat kädessä näin, hanskat kädessä näin. Ei oo kävellä näin, käänny pakoon näin.